heipä hei, ja se on Mr. Trackerman ja moderaattorin videotutoriaali taas seuraava osa 2. Elikkä mä oon nyt saanut eteenpäin näitä mun modeja. Saanut kaikki rigidimallit toimii ja saanut myös akselista pitkätkin. Ne pitkätkin, mitkä on, niin ne on lähtenyt nyt kuntoon ja pelaamaan. Ainoa mikä ongelma on, että Volvot ei vielä pelaa. Tai ainakaan joka Volvo. Tässä just testailen noita rigidejä. Ja ollaan kyselty noita skinejä, mihinkä mitä on tuossa näytelty ja mitä näkyy videolla, niin ne on siis toisesta ETS2 yhteisöstä ladattu ja ETS2 community on ja kannattaa lähteä sinne päin tutustumaan, mitä sieltä löytyy. Elikkä siellä on tosi paljon niin kun ladattavana kaikkea näitä, esimerkiksi näitä rigidin tarvittavia osia ja peintejä ja skinejä ja kaikenlaisia niin kun mitä nyt näihin peleihin yleensä tarvii. Elikkä sieltä on niin kun lähes kaikki nämä, mitä mullakin täällä on, näitä suomalaisia pohjia, niin ne on ladattu sieltä yhteisöstä. Siellä on jaossa paljon kaikkea hienoa. On Tynjälän skiniä, on Ristimaata ja vaikka mitä. Esitellään nyt tässä videolla taas niin kuin viimeisen kerralla vähän näitä skinejä lisää. Ja näytellään ja koitetaan saada aikaa nyt kun on pitkät autot käytössä, niin että näkisikin jotain. Mutta Nextin skaniat vissiin ei rigidiksi ilmeisesti vielä muokkaa, no en tiedä sitä syytä. Vaikka valikon valittaisi vasemmalta, niin silti ne auton akselistoratkaisu ei muutu. Ja tässä on nyt yksi meikäläisen viimeisempiä sijoituksia, ostamisia. Eli tää on Kastin Exio. Tämmönen hieno. Tän saa Scanialle ja joka Scanian mallille. Ja tässä on myös tukkinosturi varusteena, niin kuin tosta näkyy. Ja tähän on olemassa myös templateekin jonkin verran valmiina. Eikä tää auto ei näyttää toimivan ihan täydellisesti. Puskurit tulee ihan kokonaisena ja viimeksi tässä oli vähän ongelmia. Rigidit kaatui, kun yritin tehdä 5-akselista. Taikka yritin jatkaa akselistoa mahdollisimman pitkäksi, eli tehdä pitkän auton. Taikka 5-akselisen. Taikka 3-akselisen. Mutta siis pitkän malli. Elikkä semmoinen tosi pitkä. Elikkä tällä viisiin. Siinä nyt Exio tämmönen. Tän näköinen auto, tän saa myös pitemmälle. Eikä tän saa niin kuin eri pituisille. Tässä nyt tää tän mittaisella päällä. Varusteena on
tossa on lifti, mutta tää on varmaan se kaikista mielenkiintoisin, eikä locklifti tukkinosturi. Hetki pieni, kun toi vaihtuu toi. Elikkä tällä viisiin. Nyt se on niinku tolla ja tuo noin kaapeloinnit sun muut. Ja sitten se, tossa on nosturivarusteet. Siellä on letkut. Eli laitettiin siihen nyt tommonen. Ja nyt siinä on mannin valot, mutta kustomoidaan noin valot oman näköiseksi. Tuosta otetaan noin mannit pois. Elikkä näitä nyt pitäisi ruveta tästä pikkuhiljaa sitten tekemään niinku ja ajamaan näille. Että lähdetään niinku rakentamaan näitä autoja sillä, että ajomielessä. Elikkä kyseessähän on kippaava lava sivukipillä, niin kuin näkyy, ja siinä on kipit tonne sivulle ja aika näyttävästi on hienosti tehty. Tää päällyrakenne maksaa 15 euroa ja ihan kastin sivulta löytyy tää. Kirjoittaa vaan kast, niin pitäis kyllä löytyä. Eikä kastin modeahan on tosi paljon mulla itellä käytössä muun muassa. Et kaikki nämä päällyrakennehommathan on kastin tekemiä.
kunhan toi nyt sitten tota... Tommoiset valot taka sitten tota... Tai sitten tommoset valot, mitkä on tän ihan omat. Ja tommonen. Tämmönen Exion tää uusi, niin tämähän on Scania vai Volvo on oikein ollut vähän peintikin, mutta tota, se on sitten taas vähän, että kuinka se onnistuu tulemaan, niin Scania on aika kaksi eri peintiä, että kokeillaan onnistuuko ne. Vetoauto on kyllä testattukin jo, että se kyllä onnistuu. Että sitten tähän saa myös ton itse purkavan moffetin tonne perään, mutta mä en oikein ymmärrä sitä moffettia kyllä, että niinku, mut senkin saa tähän kuitenkin, että mitä se tämmöisessä hakevehkeä sit oikein sopiiko se, niin.
mitä tää sitten kuljettaakin, se on tietenkin siitä kiinni, että jos tää kun vie jotain muuta, niin silloinhan se moppetti on niinku ihan, jos se vie vaikka semmoista monipuolista tavaraa, että mikä voidaan trukilla purkaa. Ja mitä modeja mulla on käytössä, niin kun laitettiin kysymystä, niin kastin viimeisimmät modit, esimerkiksi tää RJL, niin se on 255. 2.5.5. Ja sitten on 4.0 All Rigid. Ja sitten on Nextin viimeisin malli, Kastin viimeisin päivitys. Elikkä nyt sitten otetaan. Siinä on Liljekorsi, mutta se ei tonkaan mene yhteen, mutta tosta niinku noi vetoauton toi nohkaankin pitäisi kyllä tulla jotain, mutta nyt tällä hetkellä siihen ei tule. Siinä pitäisi kyllä olla jotain. Mun mielestä mä oon joskus nähnyt, että joskus siinä on ollut niin kuin. Näyttää kaikki toimivan erittäin hienosti. Ei niin kuin mitään ongelmaa. Templateit tulee niin kuin kuuluu ja siinä on NTM toi oletuspeintti ja eli siinä olikin sitten se. Ja nää saa näitten kanssa sitten nää Liljegoodsit, niin nää on taas sitten tähän täytyy taas vaihtaa se päällyrakenne nelimetriseen, että se onnistuu. Nyt on 4.4 päällä vissiin, joo. Näitähän on kaksi, toi Liljekorsi ja sitten Liljekorsi Termo, ja toinen on kylmä juttu ja toinen ei ole. Elikkä
Eikä näin. Ja siinä on toinen ja... Ja sitten jos se toinen oli kylmäkuljetus, niin tota, otetaan tuosta vaikka toi kylmäkuljetuksen toi kylmäkone tuonne alas. Ja noin. Tän auton esikuvahan on niinku tämmönen ja sit tuohon pitäisi laittaa keulaan sitten niinku. Mä en mitään ihmeessä keulan, jos saisi olla niinku miten sitten laittaa kukin, mutta ne valot tulisi nyt katolla vielä. Ja... Tää Liljakursin autohan on tähän malliin sekä sitten tulee tohon. Sitten tää tulee myös tohon, on tohon, onks se nyt R vai mikä se oli, niin mut tota niin tää on tää yksi malli näistä. Tää on kahteen eri keulallaan, kahdelle eri malli korivaihtoehdolle tulee tää peintti. Toinen on se uudempi keula sitten, ei Nexti vaan R. Tai RIL.
Eli nyt tää on aika lailla niinku esikuvan mukainen, mikä on tota siinä, niin siinä kun tän lataa tän modin, niin miksi se on kuva 4 lisävalo keulalla, jossa ne Michelin jukot jo. Jotenkin näin tän pitäis olla. Eikä näin, nyt se on niinku oikealla mallilla. Termo. Nyt se on jo 5-akselinen. Mut siinä näyttää olevan jotain, kun se tulee noin, että se ei ole ihan niin kuin. Siitä puuttuu runko. Tää on sitten toinen, mikä oli Liekutsi kanssa. R-sarjalainen, RJL. Elikkä siinä on Maliniemi. Ja tämähän on. Tää on kans viimeisempiä ladattuja. Tän esikuva on joku tämmönen telivehjä. Maliniemi. Nää on kaikki sieltä. Yhdestä ja samasta paikasta. Ne on Retva, Liato, ei kun Salo. Tää on joskus tullut netistä tää. Oliko tääkin sieltä, mutta nää on kaikki kuitenkin ihan niinku. Löytyy kyllä.
Tätä mä en muista, mikä tää on. Tää on Kniipels, tää on ETS 2 LT. LT:stä kun oli toi ja... Nyt on Supertti. Tää taas on... Jostain netistä. Supertin toinen, kolmas. Nää on taas sit jotain ihan muita, siinä on Auramaa. Nää on kaikki niinku jostain yleisestä jaosta niinku nää. Tää on paketti mukana, mutta nää ei oo taas suomalaisia nää jutut, mutta niinku näkyy, ne on kaikki samana. Samaa settiä nää kaikki. Alex joku Wolf, mikä Paint Shop, mikä tää on. Tää on Heinonen. Tää on näitä suomalaisia. Nää taas ei oo. Salonen. Nordic Thermo, kannus, täyspitkä. Sitten on Liljakurssi, toinen. Tää on Deatty Race. Tää on näin, on kaikki, ei oo mikään, ei oo maksullinen, mitä näitä on. P-Cars on Power Transit. Nää on sieltä yhteistä kaikki ladattuja. Puupojat. Tukkiauto. Tästä tehdään joskus versio sitten. Ripetranssi. Kosken autokeskus. Ristimaa. Nämä kaikki löytyy niin kuin ihan pelkällä yhteisöllä menemällä ja kaikki on niin kuin samasta paikasta kauan aikaa jo ladattu. Aina tulee uutta, niin säännöllisesti kannattaa käydä tsekkaamassa. Joo, siinä on sitten tää niin kuin aika lähellä esikuvan mukainen. Tämähän on joku 2-3-akselinen, kumpi tää nyt oli. Mut siinä on SCS Container Service. Nyt siinä on toinen. Tää on Fiber. Pidepörtsikö tän nimi oli. Tossa on toi originaali tandemi. Tääkin joku tandemi. Mikä Ville? Mikä pöliä joku? Tää on, onkohan tääkin tandemi? No sen näkee, kun näitä ruvetaan istuttaan tuolta. Noin on tommonen näyttävä. Tääkin on kyllä ihan netistä haettu, tämmönenkin komeus. Niin on tommonen. Yksikään ei ole ostettu näistä. Ne on ihan kaikki kyllä niinku ihan etsitty löytämällä tuota netistä.
nämä on kaikki saman, niin kuin tuossa huomaa tuosta tästä näin, on kaikki saman tekijän, kerran on koko paketti. Ja jopa tulee tuolta ihan niin kuin Steam Communitystä, vähän nääkin on tullut. Siellä on kanssa aika paljon tullut ladattua ihan Steam Community. Eldorado lukee tossa. Tässä on toi lippakin vielä ihan oikeen näköinen, ainakin tuntuisi olevan. Näissä tulee toi lippakin niinku tota, jos se vaan osuu kohdalleen ton paintinkaan, niin tota, niissäkin jopa lukee jotain hienoa intercooleria tai niinku tässäkin on taas ihan niinku tuo joku teksti. Sitten näihin voi vielä tätä maskiakin vaihtaa, jos maskikin on oikein, kannattaa aina kokeilla, että miten on. Useiden maskiinkin löytyy vielä joku sopivampi, mikä nyt tällä hetkellä on kiinni, että se yhtyy sitten tuohon maalausteemaan jollain lailla. Tuossa on taas teksti tuolla. Tuolla on. Eikä nämä on kaikki niinku saman tekijän yhtenä pakettina saa. Nämä on numeroitu mun mielestä nämä paketit. Esimerkiksi 1, 2, 3 ja niin edespäin. En tiedä, olisiko tässä olla isompi lippa kenties. Että sais ton niinku, kuulusko tähän olla joku old schooli. Tämmösiä kaikkia hienoja löytyy. Mr. Druckermanin ja moderaattorin pelistä. Siinä on ristimaa. Tähän tulee puoli perä, tämän perää. Tässä on pommakki, tää on puoli perä. Toi on Madonna, siinä on Madonnan krone, toi lambaretti. Tossa on krone, on ton perässä. Toi on täyspitkä. Toi on paketti taas toi. Tässä on yksi auvine. Tähän olisi kiva saada, niin kuin tähän on pulkkiauto, niin tähän olisi kiva saada vaikka, no vaikka perävaunukin pelkästään tuohon samaan teemaan sopiva. Olisi ihan cooli. On takaa, se on tommonen. Ja tässä on niinku Lonely Wolf vai mikä tää Wolfskin Art. Eli kannattaa ihan tsekata toi Steam toi workshop, niin sieltä on aika paljon. Näitä löytyy yllättävän paljon näistä. Toi on Tendeni. Yllättäen mä oon saanut yhden skinin toimiin. En tiedä onko niin kuin ensimmäinen kerta mä sain sen näkyviin. Katsotaan nyt näkyykö se nytten. Se on tälle autolle nimenomaan. Ja se on Oakki Kärpät. Eli se on niin kuin Oakin. Oulun autokuljetus.
Nämä on sitten ihan näitä perinteisiä skinejä, tämän pelin omia. Ja nääkin löytyy ihan kaikki, nääkin on Steamista haettu tääkin. Nääkin jutut, että tää on ihan tämmönen niinku SCS-firmojen niinku tota rekkavetureille sopiva. Yhtyy näihin perävaunuihin, mitä tässä pelissä on. Tää on taas sitten pulkkiin ajoon. Ja osa on ihan veturina, osa on täyspitkänä. Siinä on Pietilä. Mä voin vilauttaa nää täyspitkänä, jos mä vaan saan onnistua ton pulkin tulemaan, niin tota nää voi laittaa niinku sellaiseksi esikuvan mukaiseksi, vaikka neliakseli, vaikka nelikko, tridemi, trippeli, kolmiakselinen. Siinä on viinikka. Tässä on tämmönen hieno. Tästä mä ajattelin, tähän on paljon niinku perävaunuja. Tää sopii myös täyspitkään. Tää sopii myös täysperävaunuun. Tähän on säiliövaunua. Säiliöpäällyrakennetta. Vähän monella merkillä löytyy tää peinti Steamista. Haettu kärryineen. Siinä on Laurila. Tääkin on ihan täyspitkä. Pulkkivehjä. Sitten täältä löytyy tää maasen frakti. Sitten löytyy tämä. Tää menikin nyt jo läpi. Menikin jo läpi tässä sitten. Siinä virahti puuauton runko. Siinä on puuauto. No sitten viisakseinen. Viisakselinen ajoneuvo. Siinä on. Näissä on näköjään pieniä puutteita jossain. No tässä nyt ei ole muut kuin toi puskuri, mutta se puskurikin pitäisi kyllä korjaantua. Ja siinä on näköjään valmiina toi takapääkin jo. Esitellään sinne ensin, mitä saadaan näiltä aikaiseksi.
Nää on siis pelkkiä nuppeja. Siinä on heti näkyä ristimaa. Tulee ihan aika nätisti. Pienellä vaivalla saa sen täydelliseksi tosta. Siinä on taas, no toi oli mun mielestä pelkkä nuppi tuo. Siinä on puuauto, no nyt se puuauto on ihan täydellinen. Siinä on keula ja kaikki. Tän pitäisi olla neliakselinen periaatteessa. Trippeliksi mä sen teen, kun mä sen teen. Siinä on postnordi. Siinä on posti. Siinä on tommonen. Tää on NTM. Eikä näissä pitäisi olla NTM-päällyrakenne. Nyt siinä on ekeri, mutta mä nyt niinku jaksa vaihtaa sitä, niin selataan järjestyksessä. Siinä on tandemi, Scania. Tähän tulee kärryki ja se kärrykin on kyllä tuo mulla pelissä ihan ekerin varusteilla. Siinä on Nordic Thermo, no tää vaatii sen NTM:n pienemmän kaapin päällensä. No olikohan tääkin NTM, mutta se oli aina pienempi. Sitten on Krakenia jonkin verran. Nämä on samat skinit kuin äskeisessä näytillä. Tässä on tää, tätä mä en oo saanut vielä niinku, toi näkyy, että se on joku 85, mutta niinku sitä mä en oo saanut vielä niinku onnistuen, että se olisi auton päällä täysin oikein. Ei oo saanut onnistumaan. Siinä on Nordic Thermo. ICE Transport. Täyspitkä. Täyspitkä rekka. Toi on taas nuppi. Toi on auramaa. Menee vakin päälle. Nää on sitten näitä. Osaan on pitkä kärry, osaan on lyhyt kärry. Elikkä näissä saattaa olla kolmiakselinen keskiakselivaunu, viisakselinen perävaunu, ekeriä, ekeri viisakselinen, kolmiakselinen keskiakseli, tai sitten yleensä keskiakseli, kolmiakselinen, kaksakselinen pikkuperävaunu, eli ihan semmonen nysä, semmonen käy. Se on aika monipuolista. Se vähän vaihtelee, että mikä näihin menee, mutta jossain saattaa olla kaksi vaihtoehtoa. Voi olla pitkä vaunu viisakseen. Pitkä vaunu siis ihan normaali. Taikka sitten voi olla pitkä ja lyhyt vaunu. Taikka sitten on pelkästään kolmiakseinen pikkuvaunu. Mutta tämmösiä.
Nääkin on ollut jo tiesi kuinka kauan. Eli peliversio mulla on 1.40. Ja koukkuautoista sun muista, niin kyllä mulla ainakin niin nosturiauto toimii ja ohioppiauto ja on ihan täysin kyllä onnistuu niin kuin, että ei ainakaan mulla mitään ongelmaa niin kuin ollut, että ei niin kuin toimi. Esimerkiksi joapit ei toimis. Sivuauraa mä en ole vielä saanut, mutta sekin pitäisi kyllä olla mahdollinen sivuaurakin. Ainakin yhdessä semmoisessa modissa on sivuaura. Eikä saisi tienhoitoauto niin sanotusti. Mä voin näyttää tienhoitoauton myös. Enää siitä tienhoitoautosta ei puutu kuin että mä ostan noi auravaltolta. Oliko se niin JS Trucks tai jotenkin, kun se nyt oli niinku... Et saa tohon maskin yläosaan, niin auravalot, niin tota... Kun kerran on aura-autokin on tossa, niin täytyyhän siinä on auravalokin saada. Kun mä huomasin tossa, et semmosiakin modeja on olemassa. Odotan vain, että tää viikko menee perjantaihin ja... Ja toi likviditeetti, niin kuin sanotaan, niin antaa myöten, että hankitaan vähän... Hankitaan vähän jotain tähän peliin sisältöön. Esimerkiksi kesäkoukku, se minkä on tehnyt. Monen skinin tekijä, mitä mulla on noita livereitä täällä skinia, niin tota, on tehnyt kesäkoukku Scania Nextin, niin sehän on kans saatavana tuolta. Onko se nyt JS Trucks tai jotenkin, vaan mikä se nyt oli. Niin tämän kesäkoukun koukku, päällyrakenne, niin sit saadaan kesäkoukuun sitten toimimaan. Ja sen mukana tulee tietenkin sitten kaikkea muutakin koukkuvarustetta mukana. Elikkä mitä täällä nyt mun pelissä sitten löytyy, niin Täällä on chains, eli niinku ketju, eikä tää on niinku skiblokki, skiboksi hommiin, sit on containeri. Elikkä toi justiin skiboksiin. Sit nää on kaikki tota nosturiauto, koukkuautosysteemi, siinä on tankkia, lurritankkia ja mitä kaikkia täällä onka. Ja niihin tulee sitten kuormaakin päälle, tossa on eläinkuljetus. Animal containeri, flatbedi, topliftia ja vakkialustaa, konttilaitetta siis, Smithin dumperi ja kuorma-auton värinen ja normaali. Toi on joku kurtains, mä en tiedä tota toimiko toi sitten. Flatbedin alusta, lavamalli ilman lavaa. Sitten on nämä. Eksiö. Säiliöhomma. Säiliöhomma se on, niin sitten se Pietilä, mutta ei nyt mennä vielä niin pitkälle. Elikkä otetaan, no tossa on Nexti. 4.2 nelimetrinen.
sit on toi Krakeni, Knapeni. Mun seuraavana vuorossa on Krakeni. Eli katsotaan Krakenin vaihtoehdota. Siihen on sitten totta kai vastaavat perävaunut. Elikkä tolla lailla. Elikkä tässä ne on aika erikoisen hyvin näkyy noi puskurikkeet, kaikki näyttää toimimaan kunnolla. Että ei ole puskurihävikkiä ja niin päin pois. Sitä tulee kyllä joskus, että on puskurihävikkiä, mutta kyllä mä oon ne puskurihävikkiä kyllä on korjaantu hyvin äkkiä. Jos sulla vaan on semmoinen, mikä tossa, kun modea mennään näyttämään, modipuolelle mennään kattoon, niin tota, näytetään minkälainen puskuri on tuota Steam Communitossa. Tää on laadattu ja se sopii näihin autoihin kyllä. Että jos puskuri häviää, niin ainakin sen avulla mä oon sitten saanut niin sen puskurin niin laitettua takaisin. Tässä on sitten noita eri vaihtoehtoja. Tän löytyy valoja. Siinä on sitten vähän kilpeä ja P8 Custom Stopline Lightsing ja sitten tossa on kans toinen P8 Lightboxi.
Noin, sinne tuli kaksi noita. Tässä on sitten näitä erikoisia puskureita RST-stiilin. Tuommoinen matalampi malli, tuommoinen outo. Sitten on toi seuraava RST-stiilin. Nääkin on kaikki jaettavana tuolla ja linkkeineen päivineen löytyy, jos näitä puskureita niin ne on kyllä tuolla ihan niin kuin löytyy samasta paikasta näiden maalausten kanssa. Että ei kun vaan kyseiseen yhteisöön vaan ja sieltä löytää niin kuin paljon coolia staffia. Tommonen erikoinen puskuri, tommonen. Toi mulla on ollutkin jo kerran käytössä yhdessä autossa. Sitten tommosia erinäköisiä puskureita. Siinä on V8-tunnus. Eri värisiä, näissä on pieniä värieroja. Niin kuin esimerkiksi tossa näkyy, että tossa on valkoista ja mustaa. Toi on Trax Lite. Toi on Pinteri, toi on normaali. 3 DMA-puskuria. Hypno. Erinäköisiä hypnoja. HSN. Sitten on tommonen RST-stiilin, toi on niinkun aika niinkun erikoinen Scanian tommonen. Tosi erikoinen kyllä. Näytetään sit tossa mun auton päällä. Tosi vanha modi, mutta silti tämä modi toimii niinku ihan niinku hyvin. Että ei ainakaan ole pukannut, että silti pelaa niinku. On kyllä niinku. En muista onko ihan tommonen, mutta tommonen niinku. Tommosen nyt siihen ilmesty. Valoslotteja saa ja sitten täällä on lisää ton R-stiili. Siellä pitäisi löytyä myös auravarusteet, mutta nyt nämä ei näytänyt olevan aktivoituna mulla. Koska ne ei nyt tuossa näkynyt, koska niitä en olisi pitänyt näkyä tuossa, mutta joko se modi on niin kuin, ei sopiva tänä hetken peliversio, mutta sen kyllä saa sopimaan takaisin Sevano aktiivisena.
ja siinä on Kraken. Sitten NTM pitäisi seuraavana sitten katsoa. Taas kuinka tohon nyt saadaan toi päällyrakenne sopii. Toiminut on kyllä. Ja nimenomaan se pitäisi olla matala. Joku 4-metriselle. Tää on Schenkerin auto, niin kuin näkyy nimekin. Siinä on noin. Polarlainen. Mm-hmm.
E-kaarassa on se. Meillä on nyt te PostNord. Katsotaan löytyykö täältä vielä. Tässä on sitten tommonen, siinä nyt ei me päädy rakenne yksi yhteen. Siinä on Mäenpää. Siinä on MMK Niemi. Tiesi ei me päädy rakenne yksi yhteen. Siinä menee. Tää Maalanperkki kans, niin tässä pitäis mennä, mut miksei mennä, niin en oo vikaa vielä paikallistanut. Se voi olla, että se on niinku päällyrakenteessa kiinni, että ei osu yksi yhteen. Sitten on K-Marketti. Keitele, Tynjälä. Maasen frakti. Toi ei oo rigidi, toi toinen on. Maaliniäminen, se ei ollu rigidi, tässä on tää Salonen. Red Wire Rigiri. Tästä mä en ihan varma.
pistetään tommonen akseliston. Sitoi tässä näyttää rekkoja mitä on ja sit sen jälkeen mennä modit kattoo. Kysymyksiä saa esittää tietenkin ja voidaan neuvoa ja mitä haluaa nähdä videon katsojat ja niin päin pois. Mutta aika erikoista on nyt mitä mä huomasin tuo pulkki perävaunun puolella, niin se perävaunu mikä on, niin en tiedä sitten, että meneekö se niin kuin vai puolikkaana. Mutta puolikkaan perään saa perävaunu vielä lisänä. Siihen saa kaksiakseen perävaunu, pikku perävaunu. Eikä pienen pulkkivaunu. Mä en tiedä sitten, että meneekö se, niin kuin, jos on täys pitkä perävaunu, niin saako se siihen sitten vielä pienen perävaunu vai onko se niinku sillä, että puoliperävaunuun saa niinku moduulivaunun, eikä siitä saa niinku tehtyä niinku erikoisen pitkän. Niinku. Mutta semmoinen oli aina vaihtoehto, että puoliperävaunu ja sä saat sinne vielä pikkuvaunu. Se on kyllä ihan uutta. Mä en tiedä sitten, että meneekö se näiden suomiskinien kanssa, koska mä en ole kokeillut. Että esimerkiksi Pietiläinen, Viinikainen, RL Transin tai mitä näitä on näitä suomalaisia ja muitakin, niin meneekö ne niitten kanssa se pikkuperävaunu? Yhtyykö se väritys siihen pieneen vaunuun kanssa? Aika he täytyy kokeilla. Elikkä näin. Katsotaan mitä. Siitä power transsia. Tämä Molins Akeri
tämä saan kans tulee. Tää on tota Schenkeri. Sitä ei tuossa äsken mentykä. Tähän mä en oo saanu kans, tää on kaappiauto. Tää olisi ihan kiva saada sitenkään, että tää niinku kans niinku toimis tän päällä. Tää pitäis saada vähän keskemmälle jo. Sillain. Siinä on tämä. Jäätiellä R-Altonas. Viinikko. Naurila. Siinähän nuo sitten on. En tiedä sitten, onko tähän. Tähänkin pitäisi kyllä olla varmaan skinejä tähänkin autoon. Mutta ei täällä ainakaan niinku. Ei mun valikoimassa ainakaan näy.
soitettiin puhelu välillä tossa. Joo, eikä tämmösiä malleja. Tähänhän pitäisi olla tosiaan. Mun mielestä tähän on ollut kyllä tota. Niin kuin näkyy, tää on G-sarjalainen ja kyllähän niin kuin G-sarjalaisenkin on. On skeniä, mutta nyt tällä hetkellä ne ei tunnu varmaan olevan sillä, että ne tulisi tähän peliin niin kuin mukaan. Paitsi tämä oletus. Mutta niin kuin näkyy, niin autojen akselistoja on pitkiä on ja ne tulee ihan asiallisesti kyllä, eikä peli niin kuin kiukuttele. Täällä on Mersu. Tota mä en uskalla ottaa, että se kaada. Se voi kaataa, kun mä en tiedä. Se on joskus ainakin kaatanut. Tässä on tää malli. Tosta puuttuu puskuri. Nohan vieläkin se oli toinen. No. Niin. Oi, mitä? Mä en tiedä.
Thank you.
Puhuta, mutta ajan täällä, että saisi postoja.
pitkältä ajalta tuntui sun käsittelystä, tiedätkö, tää virtuaalisena? Uskaltasi kokeilla? Joku HCT, pitää karvaa ja jotain HCT-rekkaa IT2. Siitä jotain Mikalle.
kunnolla sillä, että niin, ettei vaan virallinen vaan niin katsottiin. Mä en tiedä mitään ihmeellistä. Sitten kun miettii, että perhepäivähoitajakin on niin tavalla, mitä hoitaa lapsia kotona, niin kyllähän niitäkin, mitä mä joku juttu oli justiin, se arjapahtainen toi, niin onhan niitä niin ihan yhtä lailla niin nuoriakin voi olla. Ja niin kuin siinä jutussa luki, että on niin iäkkäitä tavallaan, niin että niin kuin alalle siitä uusia tuulia tuolla. Niin kyllähän niitäkin varmaan oli ihan niin jälkeen kuin aikuisia. Varmaan siihen varmaan ihan itsekin. Sama homma on tukiperheen juttu. Onhan mä niin kokenut jo vasten lapsi tätä juttua. Ei siellä mitään vaikeeta. Niin kuin toi naapurikin on sanonut, että niin mä oon rauhallinen ja tollainen. Ihan niin kuin toimi niin kuin ihan niin kuuluu. Lapset on ihan yksilöitä, niin mennä toimii niiden mukaan. Maalaisjärjelle. Sain vaan sen Jeren nyt vaan luokseen ja saatat Jeren kanssa päin kohdalleen. Sillä kaksillakin on meidän kaksi naispuskia. Siellä niin siellä viidän, siellä mitkä on aina ne kuormaa. Siinä on kaksi naispuskia. Vissiin yksi ajaa hiiopiauto nyt. Sitten toinen on jotain toista. No nyt niin jo kesällä tulee, niin sinne tulee yksi sora-auto liikaa. Mut sekin, että mä näen niin pakkihommat, kun muut kesällä kaikki kuntoon. Niin. Tai kesään mennessä, niin voi olla ihan hyvin töissä. Koska kuskia se tarvii. Niin, mutta se... mutta Torjalla oli rekkaporttia tuki, se on sata-auto, mikä se tulee. Mutta niin, jos haluaa isoja hommia, pitkiä hommia, niin se vaan sinne porttia. Lähinnä mä tarvitsin niin porttia, sitten pistoliporttia. Sehän mä tarvitsin kaikki. Mutta katsotaan, se on... ammattipätevyys vai? Niin. No jos on vaan niitä vittiin tuota, työvoimapoliittisena ja tollaan, niin sitten kun se auton kuntoon, niin sitten pääsee. Niin. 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 Se on kyllä niin vittumassa. Kuusi alla. Mitä? Niin. No mihin aikaan sä tulit Tampereen näin pois? Mä en tiedä, mitä
Piti tuon toisessa piipahtaa välillä. Jatketaan vielä hetken aikaa. Korjataan toi puskuri tosta eka ja
Noi. Korjaantu se siitä. Toi nosturi autoja. Joo. Mutta toi nyt ei näytä toimivan tuon enempää, mutta tämmöisiä tällä kertaa. Palataan seuraavassa videoon, katsotaan se striimissä ja se on heipä hei ja kiitti ja kun katsoitte ja niin päin pois. Heipä hei.